Haley. Boo! Saatana, ei vittu, eikö nää ei kuole? Tule tänne. Ei vittu, ei mä kuole itse kyllä. Ei tuu mitään. Hyi, missä se on? Missä se on? Ei, hyi, saatana, mä ei, mene. Vittu, saatana. Paska. Kuoliko mä? Eikä ajoinko se päälle? Ajoin, ette kaukana. Saatana tänne sieltä. Muista se. Ei saa heittää ohi. Mulla on monta niitä, niin vittu kyllä sillä joku kautta. En mä kun ne liikkuu heti, mutta kun ne liikkuu heti, kun ne liikkuu. Ei kun oisit odottanut. No en oota, kun sillä on tuo 1000-jalkainen vittu. Ei se tule. En mä, kun mä jään jumiin näihin vitun seiniin. Mä kuulen tuon hengityksen mun persesilmässä ihan oikeesti. Ei! En mä kestä! Vittu vaan niinku puhaltelee persereikää vittu. Ei vittu. Kuulkaa. Kuulkaa hottis, kun tulee se bombi. Saatana vittu. Ei tuu mitään. Vielä yksi on elossa. Tuu tänne. Come to mommy. Joo. Joo vittu mä kuolen kohti itekki. Taas saa pilleri ottaa sieltä ukkelilta ei saa yhtään mitään. Täällä kiiluu vittu. Ei noitakaan saa. Niitä on varmaan jo liikaa mulla. Mä haluan jo ulos sieltä luolasta. Oi vittu nämä penikot. En kestä. Missä se on? Kuka niistä elää? Kaikki elää, joo. Kuoli, perkele. Kai se kuoli. Mitä ne vittu liikkuu vielä? Ei mitään! Sinän? En mä jaksa. Kuole, herra jumala. Kuoliko ne nyt? En mä kestä. Ei, eläks nä vielä? Herra jumala. Mitä vittua, ukko? Ei herra jumala. Siis ihan oikeesti.